töihin. Eli Nurbe, kerroit, että Pietarissa on paljon lunta tällä hetkellä. Joo, Petroskoissa. Petroskoissa, joo. Joo, Petroskoissa, joo. Kuinka monta senttimetriä on? 30. Joo, joo. Ootko tehnyt? 30 senttimetriä joo, lunta. Joo, se on paljon. Mulla on se myös on, joo. Auton Se on, päällä. Se on tosi paljon. Oletko tehnyt lumitöitä? Joo. Joo. Lumitöitä, eli lapiolla ottaa lunta pois. Täytyykö sun tehdä lumitöitä? Lumitöitä? Joo. Cleaning lunta pois tieltä. Joo. Mulla on pihassa. Pihassa täytyy tehdä paikka reitti autolle ja sitten täytyy myöskin tuolta pihasta vähän ottaa lunta pois, että siellä voi kävellä. Entäs Darja, mites siellä? No, asun Helsingissä, siis joo. Nyt on tosi paljon lunta kuin tavallisesti. Ja mä ajattelen, ehkä se on 20 senttimetriä. En ole varma, en laskenut. Joo. Ja asun kerrostalossa, siis minulla ei ole pakko tehdä lumitöitä. Joo. No, tavallaan olen onnekas ihminen, mutta se on lisää harjoitellut ehkä. Joo. Sama kuin urheilu. Mä vähän haaveilen myös siitä. Mulla on itse asiassa tänään oli asuntonäyttö tässä mun kodissa. Ja koska tämä on paritalo ja meillä on piha. Ja mä haaveilen, että ensi vuonna mun ei tarvitse tehdä lumitöitä. Katsotaan nyt, pääsenkö minä kerrostaloon vai ei. Mutta. Myytkö sun talon? Joo, joo. Tämä on 70 vuotta vanha talo ja tämä on aika iso asunto. Ja kun minä asun minun siskon tytön kanssa, meitä on kaksi pientä naista täällä, niin tämä on vähän liian iso talo meille. Niin minä ajattelen, että ehkä kerrostalo voi olla se seuraava paikka sitten. Joo, mutta jos sulla on joku lumi, imuri, en tiedä sano, mutta se niin helpottaa elämää tosi paljon. Joo, voisi olla, mutta mulla on lumikola ja mulla on lapio ja kädet. Joo, katsotaas, Michael, haluatko nyt kokeilla, kuuluisiko sun ääni? Onko siellä sun kaupungissa lunta? Kyllä, minua. No nyt vähän kuuluu. Joo, parempi. Okay. Joo. Mikä on kysymys? Lumi, onko lunta sun kaupungissa? Okay. Joo, asun Espoossa. Mm-hmm. Ja tällä viikolla lunta paljon täällä. Minulla oli ongelma, koska parkkipaikka lämmitti ei toimi. Sitten autoni ei toimi, koska se on tosi kylmä. Joo. Eli se lämpäri, se on niinku sähkötolppa. Sulla on sähkötolppa ja sä laitat johdon ja sitten se lämmittää moottorin, eikö niin? Kyllä, joo. Sähkötolppa ei toimi. Toivottavasti taloyhtiö korjaa sen pian. Joo, minä soitin teille ja soitin teille ja se ei sanovat, että heillä on paljon työtä ja on nyt kiire ja kyllä. Ei voi tulla. Mahdollisimman pian. Joo, ei voi tulla heti korjaamaan sitä, mutta joo. Siellä Helsingissä ja Espoossa oli myrsky, Valtteri myrsky oli viime perjantai, ei kun lauantaina alkoi.
Joo, ajattelin, että se oli lauantaina. Joo. Mä muistan, koska olin yketestissä. Ja... Joo. Joo, mä itse asiassa ajattelin lauantaina, kun alkoi tuulla ja alkoi sataa, että toivottavasti siellä ykitestissä on sähköt. Se on hirveä, jos sä teet juuri, sulla on testi valmis ja sitten kaikki katoaa. No joo. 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 Ootko, Michael, oletko sä menossa ykitestiin tai olitko jo? Olin meni siellä viime lauantaina. Sama testi kuin Darjalla, joo. Okay. Joo, mutta okay. Ei mene tosi hyvin. Puhuminen puhuminen, ymmärtäminen, kuuntelu, joo, se on tosi vaikea minulle, koska se meni tosi nopeasti. Joo. Ja sitten en tehnyt kaikki. Joo, kuuntelu tavallisesti on se, joka on, mutta onneksi ei tarvi ihan kaikista saada. Tai kaikkien osien ei tarvitse mennä ihan täysin hyvin ja silti voi tulla ihan hyvä tulos siitä. Et normaalisti se tuntuu aina testin jälkeen, että voi ei, mutta kuitenkin voi olla ihan ok. Joo, kirjoittaminen kun testi valmis ja sen minä muistin. Kaikki sana ja tiedän, että minä olin tehnyt monta kirjettä. Joo. No, mutta pidetään peukku ja toivomme, että meni ihan hyvin joka tapauksessa. No, nyt mennään tähän meidän lumiteemaan ja nyt mä kysyn teiltä, että kuinka monta sellaista sanakombinaatiota sä tiedät, jossa ensimmäinen osa on lumi. Saat ihan vapaasti sanoa, Darja, Michael, Nurbeck, jos muistat joku sellainen. Lumiukko. Okei. Okay. Sitten lumihiutale. Mm-hmm. Lumivyöry. Mm-hmm. Lumikki. Joo, no lumikki on ehkä... Prinsessan nimi. Niin, kyllä joo. Et se on tavallaan niin kun, se on yksi sana, että se ei ole niin kun kombinaatio, mutta joo, alkaa lumikki. Lumikki prinsessa. Ehkä sitten lumimyrsky. Mm-hmm. Kyllä. Sanokaa muutkin. Michael Nurbeck. Rohkeasti vaan sanokaa. Darja sanoi niin monta, että vielä löytyy. Mikäs tämä on? Tässä on tällainen lumitalo. Se ei ole lumitalo, vaan mikä se on? Lumilinna. Se on lumilinna, kyllä. Lumilinna. Lumitaulu. Lumilauta. No, lumilauta on. Lauta, kyllä. Entäs muita vielä? Lumipeite. Joo, kyllä. Nyt on ihana lumipeite tuolla ulkona. Sitten kun on tosi paljon lunta, niin tuolla ulkona aamulla aikaisin ainakin täällä meillä menee lumiaura, joka ottaa sitä lunta pois tuolta tieltä. Ja sitten mikä se on se instrumentti, jolla sitä
käsien avulla voi ottaa pois lunta pihalta. Tiedätkö? Lumikola ja sitten mulla on myöskin lumilapio. Ne on niitä instrumentteja, mitä ainakin itse käytän aika usein. No, katsotaas mitä meillä on seuraavaksi tuolla tehtävissä. Tässä kysyn teiltä muutamaa sanaa. Tiedättekö, mitä nämä sanat tässä on? Ja voi kertoa myös. Siellä on lumihiutale, joo. Missä sä näet lumihiutaleita? Ilmassa. Mitä ne tekee? No he puutavat. No okei. Okay. Maahan. Lumihiutaleet putoavat maahan tai sitten aika usein sanotaan ne leijailee. Ne menee silleen vähän niin kuin lentää. Leija on se, mitä lapset voi lennättää kesällä ulkona. Ja kaikki lumihiutaleet erottavat toisistaan. Kaikki ovat erikoista. Joo, joo. Kaikki ovat erilaisia. Erilaisia, ne on niinku uniikkeja erilaisia tai erityisiäkin voisi olla. Joo. Okei. Hyvä. No, Michael, oletko sä tehnyt tämän joskus ehkä lapsena tai aikuisena? Ei, koska kotimassani meillä ei ole lunta. Aha. Ja sitten minä en koskaan tehnyt. Haluaisitko? Mutta voi aloittaa. Ehkä ensin talvella, koska ajattelen, että lapseni voi alua. Joo. Voin aloittaa lumiukon tekemisen. Ja lapset yleensä tykkää siitä, mutta täytyy olla semmoinen ihan spesiaali lumi, että tulee hyvä lumiukko. Oletteko te kuulleet sellaisen sanan kuin suojalumi? Suojalumi, eli se on vähän sellainen paljon vettä, niin sitten tulee hyvä lumiukko. Jonkun märkä. Märkä. Noin 0 astetta, sitten on tosi hyvä lumi tekemiseen lumiukko. Joo. Joo, ootsä Darja tehnyt? No joo, mä olen Venäjän pohjoisesta, siis meillä on tosi paljon lunta ja minä osallistuin monta kertaa erilaisiin lumikilpailuihin ja me teimme tosi paljon lumiukkoa. Ja äskettäin mä tein tosi ihanaa lumiukko, joka oli muumin. Oo, se oli siis muumiukko. Joo. Muumilumiukko. Joo, onko sulla kuvaa siitä? Joo, mulla on kuva. Mä voin lähettää. Joo, sehän olisi tosi kiva, jos voit lähettää, niin mä voin vaikka näyttää sen tässä. Hienoa. No, täällä on mun mielestä aika kauniita tällaisia. Mitä nämä oikein on? Mä en ole ihan varma, onko Nurbek sun toinen profiili lähti, niin voitko puhua? Siellä ei nimittäin ei näy nyt mikrofonia, niin voi olla, että Nurbek voi nyt vain kuunnella, mutta jos Nurbek tulet takaisin ja myöhemmin haluat puhua, niin... No, Michael ja Darja, te voitte kertoa, jos... Mitä sanotte tästä? Mikä tämä on ja mitä niillä voi tehdä? En mä oikein tiedä. Onko se ikkunassa? Tai onko se jaa? Kyllä se on varmaan jäätä. Mulla on ikkunassa semmoisia niinku jäätähtiä, että ne on ehkä enemmän tämmöisiä kiteitä. Mutta joo, jäätä. Mitä jäätä ne voisi olla? Onko nämä
Jos mä olisin... se hiukset ja hiuksia hiuksissa? Ja hiuksia voisi ehkä olla, en tiedä. Joo. Mä kirjoitan tähän nyt, ne olisi jääpuikkoja, mutta voi olla, että ne on jäähiuksiakin. Tai ehkä joku heinää maassa, että jos on joku ruoho jäätynyt ja siinä on jotakin. Mutta jos ne olisi esimerkiksi katon reunassa ja sit sieltä jää on peittänyt ne, niin sitten ne olisi niin kuin jääpuikkoja, mutta nämä ovat nyt alhaalta ylöspäin. Niin. Mutta tosi kauniita, kuin ehkä joku jäätaideteos tässä. Entäs tässä? Tässä on lunta ja vähän aurinko pilkottaa tuolta lumen takaa. Siinä on metsä kummallakin puolella. Niin mikä tämä on tässä keskellä? Mm-hmm. Polku. Voi ilta siellä. Joo, se voisi olla. Joo, ja se voisi olla polku. Mitä sitten, jos toi polku on sellainen, että sä menet, niin kuin mä luulen, että Michael sanoi, että hiihtää, voi hiihtää, niin mikä se on se niin kuin hiihtäjän tie? Voit hiihtää. Oletteko te kuulleet, mikä se on se? Tavallisesti semmoinen kone tekee kaksi viivaa lumeen ja sitten sä voit hiihtää siinä. Tässä ei ole, mutta se on latu. Latu. Ja voit hiihtää ladulla. Joo, no niin. Sittenpä mennään katsotaan, mitä seuraavalla sivulla on. Mitäs tässä, oletko sä tehnyt tällaisia? Tämä on lumiankeli. Joo, ootko tehnyt? No, totta kai. Joo. Oot sä, Michael, kokeillut lumienkeli? Vaimoni tyykkää sitä. Okei. En tehnyt. Sä et ole vielä kokeillut. Joo, ehkä lasten kanssa voit kokeilla. Joo. Vaimo tykkää tehdä lumienkeleitä. Ja minusta se on ihan hauskaa, jos aurinko paistaa, niin voi vähän rentoutua, mutta täytyy olla lämpimät vaatteet. No tässä me jo puhuttiin tuolla aikaisemmin, on lumipalloja, mutta mikä tämä on ja mitä tehdään tällaiselle rakennelmalle? Darja varmasti on tehnyt monta kertaa. Se on niin kuin lumiturni. Tai... Mm-hmm. Mitä sinne sisälle laitetaan? Lumipalloja. Joo, taikka se rakennetaan lumipalloista, siihen tehdään monta pientä palloa, ehkä tämän kokoinen. Ja, sitten joo. Sinä amput viholliseen. Joo, voi olla, mutta tämä on varmaan semmoinen, mä luulen, että tämä vasemmalla puolella on lumilyhty, johon laitetaan sisälle ehkä kynttilä. Todellakin, koska joo, mä kautin sitä, kun me pelamme peliä, sun pitää luoda tämä lumipaloja ja sitten ampua vihollisiin. Okei, eli se on lumisota. Joo, totta. Joo, siitä onkin tosi pitkä aika, kun mä olen pelannut tai ehkä leikkinyt lumisotaa, mutta... Aina joskus on kiva heittää kaveria lumipallolla ja sellainen pieni sota ehkä onnistuu. No tämä, mä ajattelen, että ehkä ainakin mä olin itse, kävin Helsingin suunnalla silloin lauantaina,
kun ei olisi pitänyt ajaa autolla, niin silloin se lumi oli vähän tämän näköistä, ainakin osan matkasta, ennen kuin sitten se muuttui ihan kunnon lumeksi. Niin mitä lunta tällainen on, jossa on tosi paljon vettä mukana? Märkä lunta. Joo. Tihku. Onko se räntä? Joo, hyvä. Mä ajattelen, että se on sellaista niin kuin räntälunta taikka räntää, tai sitten joskus puhutaan semmoista, niin kuin, se on ehkä nuoskalumi on sellainen, jossa on paljon vettä seassa, mutta räntä. Sataa räntää tai sitten tosi märkää lunta. Nyt on sen verran kylmä, että ei ole tätä, vaan on ihan kunnon lunta. Mutta, Darja, saanko mä näyttää ton muumin vai lähetitkö vain minulle? Mä voin näyttää sen, koska se on aivan ihanan näköinen. Tuo siellä näkyykö? Siellä on muumi lumiukko. Joo. Ymmärteetä. Hänellä, mitä hänellä on päällä? Muumilla. No, se on huivi. Joo. Ja sitten mitä hänellä on silminä? Käpyt. Käpyt ja oksat. Okay. Joo. Mm-hmm. Joo, aivan ihana. Kiitos kun lähetit ja saimme katsoa. Hänellä on siis kävyt silminä ja sitten hänellä on oksat kulmakarvoina ja sitten hänellä on huivikaulassa. Kyllä, okei. No niin, tässä oli se, mitä mä kysyin teiltä tuossa vähän aikaisemmin jo. Niin mitä tapahtuu tässä kuvassa? Ensimmäisessä kuvassa auto siivoo lumia ja toisessa kuvassa ihminen tekee sama, mutta hitammin ja vakavampi. Joo. Ja mä sanoisin, että tässä tämä ihminen tekee lumitöitä tai sitten ja no joo, ihminen tekee lumitöitä ja sitten tuo instrumentti on lapio, eli lapiolla. Tykkäättekö tästä hommasta? No kuka tykkää itse asiassa, mutta tavallisesti ihmisten on pakko tehdä sellaista työtä, jos sinulla on riivitalo tai omakotitalo. Jo eri lailla siellä on tosi on niin kuin sotkuista ja tosi paljon lunta, useita metriä. Joo. Entäs Michael, mitä sä ajattelet? Tykkäätkö sä tehdä lumitöitä tai teetkö sä joskus? Minä on sama mieltä Darjalla. Minä en tykkää se sitä, mutta jos on pakollinen, voi tehdä. Joo. Esimerkiksi viime viikonlopuna minä siivoin autoni, koska auton päällä on monta lunta. Itse asiassa mun pitäisi nyt, kun lopetamme juttelun, niin mun pitäisi puhdistaa mun auto. Mä ensin otan harjan ja mä puhdistan sen puoli metriä lunta pois auton päältä ja sitten mä otan skrapan ja skrapaan ikkunat puhtaaksi, kun mä lähden katsomaan mun ystävän asuntoa ja mä toivon tosiaan, että mun asunto menee kaupaksi ja sitten voisimme ehkä vaihtaa toiseen paikkaan, mutta mun täytyy kohta puhdistaa auto. Mutta täytyy kertoa, että
mä asun paritalossa ja mun naapuri jäi eläkkeelle vuosi sitten ja hän sanoo, että hän tykkää tosi paljon tehdä lumitöitä ja hän usein tekee hänen oman puolen ja sitten hän tekee myös minun pihan lumityöt ja hän sanoo, että se on tosi hyvä kuntosali hänelle, mutta nyt viikonloppuna. Joo. Viikonloppuna oli liian paljon. Mutta kyllä minulla tulee vähän huono omatunto siitä, että jos naapurin setä tekee aina minun lumityöt, niin sitten mä yritän aina vastavuoroisesti käydä tekemässä hänen lumityöt vuorotellen. Mutta kyllä mä ajattelen, että mun naapuri on tehnyt monta kertaa enemmän. Mutta hän on sanonut, että se on hänelle hyvä kuntotreeni. Mutta nyt talvessa, kuinka usein sun pitää siivota lumia? Joo, no tänä talvena joskus 2 kertaa päivässä, mutta normaalisti ei näin usein. Tavallisena talvena ehkä joka toinen päivä tai kerran viikossa joskus. Mutta se on vähän eri asia, missä päin Suomea sä asut, että kun Helsingissä tai Turussa ei ole joka vuosi ollut aina lunta kuin ihan vähän, niin se lumiraja menee tässä jossakin. Täällä Lahdessa on Salpausselkä, se on sellainen harju, korkea paikka, niin se jotenkin jakaa vähän sitä ilmastoa. Onko teille selvä, mikä on ilmasto? Joo. Joo. No, minulle on se. Joo. Eli se jotenkin niin kuin tässä Lahdessa tavallisesti on paljon enemmän lunta kuin sitten vähän eteläisemmässä Suomessa. Että se riippuu vähän missä päin asuu. Mutta sitten jos mennään tonne vaikka Itä-Suomeen, niin siellä saattaa olla tosi paljon enemmän vielä lunta. No paljon puhutaan ilmastosta ja siitä, että ilmasto muuttuu. Niin minkälaisia... Mitä ajattelette, onko eroja siinä, millaisia esimerkiksi talvet ovat olleet aikaisemmin ja millaisia ne ovat nyt? Oletteko te huomanneet muutoksia? No, se on vähän vaikea huomata, niin kuin, mitä oli viime vuonna tai nyt, mutta esimerkiksi 100 vuotta sitten talvet olivat kylmempi ja nyt se on lämpimämpi ja erityisesti Pohjois-Napassa ilmasto muutti tosi paljon ja jäätikot sulavat ja valtameren taso nousu ja totta kai se vaikuttaa meidän elämäämme tosi paljon ja nyt maailmassa on tosi paljon ongelmia, jotka liittyvät ilmastonmuutokseen. Mm. Esimerkiksi, en tiedä, oletko kuullut, että Australiassa on tämä iso valliriuta. Mm. Ja se menettää värinsä, koska vesi lämpeni vain 1 asteella. Mm-hmm. Joo, eli veden lämpötila on muuttunut. Mm-hmm. Niin, joo. Ja sitten kesällä olemme varmasti kaikki huomanneet tai seuranneet uutisista, on paljon metsäpaloja ja se on varmaan lisääntynyt myös. Mm-hmm. Joo. Onko Michael, oletko sä huomannut muutoksia? Joo, minusta isoin ongelma on, että minä en varmasti tiedä, millainen saa voi tulla ensin kuussa tai esimerkiksi kesä voi olla lämpimpää tai ei. Ja jos talvella on
vuodesta vuoteen on on erilainen sää. Mm. Voi sanoa, että säät vaihtelee. Joo. Joo, ne vaihtelee enemmän. Ja myös kun mä mietin itse, olen kuitenkin asunut yli 50 vuotta noin tässä Keski-Suomessa, niin muistan monia vuosia, kun mulla silloin, kun lapset asuivat vielä kotona, nyt he ovat jo aikuisia ja eivät asu enää mun kanssa täällä paitsi yksi, mutta muistan, että joka vuosi täytyi ostaa sukset, uudet sukset, ja oli niin vähän lunta talvella, että yksi viikko, ehkä yksi kerta he voivat käyttää suksia koulussa ja sitten ei ollut lunta. Mutta nyt ainakin 2 tai 3 talvea niin on ollut tosi paljon lunta ja voisi kyllä hiihtää. Että, ja sitten nyt onko 2 kesää, muistatteko te minkälaisia nämä kesät, mutta musta tuntuu, että ainakin 2 viimeistä kesää on ollut paljon normaalia lämpimämpiä. Mä muistan, että melkein 4 vuotta sitten kesä oli todella, todella kuuma. Mm. Ja mä olen jo Suomessa ja mä työskentelen toimistossa, joka ei sopi sellaiseen lämpötilaan. Ja se ei ole mahdollista vietä aika sisällä, koska se oli niin kuuma sisällä. Joo. Kumempi kuin ulkona se tuntui siltä. Joo, eli Suomessa ei oikeastaan ole mitään rakennuksia, ei ole suunniteltu tällaisiin lämpötiloihin. Joo, mutta viime kesänä mä tiedän, että aika monet ihmiset ostivat ilmastointia taloihin, koska joo, se oli aika kuuma lämpötila ja nyt he ajattelevat, että se on aika ehkä panostaa rahaa siitä. Joo, kyllä. Kyllä, ja monet ovat joutuneet tekemään muutoksia. Mutta myös se, että joo, tämä mitä Michael sanoi, niin se on, mä ajattelen ihan samaa, että koskaan ei oikein voi tietää, mitä tulee. Ja sitten nämä myrskyt ovat lisääntyneet. Et ei näin isoja myrskyjä ehkä ole ollut. Tai ehkä niitä on vaan vähän enemmän. Voi olla, että on ollut isojakin myrskyjä, mutta se on... No, niin kuin... Kaikki johtuu ilmastonmuutoksesta. Mm. Joo, on vaikea ennustaa sitä, miten sää reagoi, mutta pitkällä tähtäimellä me varmasti sitten toivottavasti sitä voidaan hidastaa. Mutta... No, tieteilijät sanovat, että ihmiskunta on jo saavuttanut pisteen, josta ei ole paluuta. Mm, joo, valitettavasti. Siltä se näyttää. Tässä on vähän kuvia, mitä lumessa tehdään. Mitä kaikkea lumessa voi teidän mielestä tehdä? Tässä on esimerkkejä. Tämä on itto. Joo, se on yhdenlaista hiihtoa. Lumilautailu, sitten lasketelu, mitä muuta? Mm. Tässä ei olekaan lumilautaa, mutta tässä on niinku, joo. Harrastatteko lumilautailua, laskettelua tai hiihtoa? Pidän parempana laskettelua, mutta viime vuonna en ollut mäkillä, koska nyt olen vähän pelkännyt, koska monet ystävät murtivat jotain
niin kuin käsi tai jalkaa. Ja se on vähän varallinen ja nyt se tuntuu jo pelottavalta. Sua on alkanut vähän pelottaa. Oot sä, Michael, kokeillut hiihtoa tai laskettelua? Ei. Tää on varmaan, tää on pulkkailu, niin mä luulen, jos sulla on pieniä lapsia, niin voisitko lasten kanssa kokeilla pulkkailua? Joo, nykyään näin paljon perhe, kun esimerkiksi kun ei tulevat päivä kotiin, eillä on sama. Joo, niin että sun ei tarvitse. Joo, lapset menevät päiväkotiin ja he esimerkiksi pulkkailevat siellä päiväkodissa. Se on hyvää ulkoilua. Päiväkodissa on varmasti hauskaa, kun lapset voivat keskenään pulkkailla. Tässä on yksi hyvä, jos sä kävelet metsässä, jossa on paljon lunta. Mitkä nämä on? No, se on erikoiset kengät. No, ihan sama kuin sukset, mutta lyhyempi ja se on vain kävelemään. Joo, ne on lumikengät. Ja sitten jos sä otat lumikengät ja lähdet metsään, sä lumikenkäilet. Mm. Eli tää on myös ehkä, Michael, sellainen, että jos sä et ole kokeillut hiihtää tai lasketella, niin tämä on helppo, koska se on sama kuin kengät, mutta jalat eivät mene sinne lumen sisään. Kokeile, se on hauskaa. Joo. En tiedä, saako näitä lainata jostakin, että voisi kokeilla yhden kerran, jos tykkää, mutta esimerkiksi tiedän, että Lapissa paljon ihmiset käyttää näitä, koska sitten he haluavat myös talvella kävellä metsässä. Joo, ja tuossa on nyt latu, että siinä on suksien tie, se on se latu, josta me puhuttiin tuolla aikaisemmin. Katsotaan, onko meillä vielä täällä jotakin. Täällä on ehkä, no tuossa näkyy parempi kuva siitä lumilyhdystä, missä on, ei ole lumisota tässä, vaan tässä on kynttilä sisällä, mutta toi nainen ehkä heittää, ja sitten tuolla on lumihevonen. Tuossa on muuten takana yksi, mitä tänä talvena on aika paljon ollut. Mikä toi on? Kaunis väri taivaalla. Aurora. Joo, mitä se on suomeksi? se on... Onko se revu? Revun tulet. Joo. Ootteko te nähneet? Joo, monta kertaa. Onko tänä vuonna? No kun mä olen uutena vuotena kotona Venäjällä, mä olen nähnyt, mutta se oli, ei ole kirkaita, vaan vähän pieni vihreä valo jossakin taivassa. Vähän vihertävä valo taivaalla. Tuossa tuli hyviä sanoja, Darja, kun sä sanoit, niin jos se ei ole niin kuin kirkas revontuli, niin hyvä sana siihen on himmeä. Eli oli vähän sellaiset himmeät, vähän vaaleat tai ei ole helppo erottaa himmeät revontulet ja sitten vähän vihertävä. Ei vihreä, mutta vähän vihertävä. Hyvät sanat. Ja siinä hän tekee lumienkeleitä vielä lisää. Onko meillä vielä jotakin lumesta? Täällä on, on useampi juttu vielä. Otetaan pieni sellainen ihan lyhyt kertominen. Nämä on reaktiotehtäviä, mutta tässä joku mielipide. Kertokaa mulle jotakin. Voi valita ihan minkä tahansa näistä. Niin pieni
pieni mielipide jostakin. Voitte ihan rauhassa katsoa, mitä siinä lukee. Ja sitten saa olla samaa mieltä tai saa olla eri mieltä. Esimerkiksi toi C, jos haluat vähän tällaista extreme-urheilua, niin menisitkö metsään nukkumaan talvella ja oppimaan selviytymistaitoja? On hyvä tapa kuolla. No jo, mutta jos sulla on... No jos selitään, no. Sitten joo, hyvä tapa oppia, mutta jos ei, sitten huono idea. No joo, se on... No, minä totta... voin yrittää puhua siitä. Kokeile puhua. Ole hyvä. No, puhutan itsestäni. Minulla ei ole sellaista elämystä, mutta ajattelen, että se on todella ainutlaatuinen kokemus. Mutta sun pitää olla valmis, että sinulle tarvii tosi paljon, sinun pitää olla varusteltta. Ja sinun tarvii joku tentti, joka voi, joka sopii hyvin matalan lämpötilan. Myös sinun tarvitsee makupuusi. Ja parempi, jos se on myös lämmin. Ja ajattelen, että on tärkeää myös etsiä hyvä paikka, että siellä on vain silja lumipeite, ei ole hankia, tai sinun pitää siivota siitä. Ja ottaa mukaan joku kuuma vettä, teetä, kahvia. Ja mä ajattelin, että parempi mennä ystävien kanssa, että sä ei ole yksin siellä. Ja jos sun tarvitsee apua, joku on lähellä valmis auttaa sinua. Joo, sitten jos sä menet ensimmäisenä kerrana, ehkä yksi yö olisi aika riitä. Ja jos se tuntuu hyvältä, sitten seuraava kertaa sä voit viettää enemmän aikaa, sanotaan 2 päivää. No joo. En tiedä, mitä sanon muuta. Se oli oikein hyvä, mitä sanoit. Joo. Mä katson tuosta. Eli sulla pitää olla hyvät varusteet. Se on varustelukysymys. Jos sä tiedät, mitä sä teet, niin se oikeasti... Mulla on yksi sellainen ystävä, joka organisoi näitä tällaisia retkiä. Ja mä olen joskus lasten kanssa ollut talvisessa metsässä, niin meillä oli kamiina siellä teltassa ja sitten oli teltta ja hyvät makuupussit ja lämpimät vaatteet ja oli oikein mukavaa. Ei ollut kylmä, mutta jos ei ole hyvät varusteet, niin kuin kerroit, niin Joskus kesällä mä menen metsään, mutta se tuntui kylmältä yöllä. Mutta mä valitsen päivää, kun lämpötila on noin 20 astetta päivällä, ja että se on aika lämmin, mutta joo, se tuntuu kylmältä yöpä metsässä. Joo, se voi olla, koska yöt kuitenkin silloin se lämpötila laskee, vaikka olisi kesä. Joo, joka tapauksessa kotona on lämpimämpi kuin metsässä ja se tuntuu. Joo, siltä. Niin, se ero, sen eron huomaa, koska sä et ole tottunut. Joo. Kyllä. Joo, hyvä, sulla oli tässä prosessi myöskin, että sä voit sitten lisätä sitä metsässä aikaa myöhemmin. Hyvä. Otetaan vielä lopuksi, Michael, otatko sä jonkun näistä?
A, B tai E, F. Mistä sä haluut? Joo, voi valitsen F. F:n, okei. Okay. Lumi puhdistaa. Joo. Hyvä. Joo. Kerro. Joo, mielestäni lumi puhdistaa on hauska toita, jos lunta ei ole tosi paljon. Jos pitää puhdistaa paljon lunta, sitten hei ole tosi hauska. Mm. Ja. Mutta lapsi normaalisti haluaa leikkiä lumessa. Lumi puhdistaa esimerkiksi. Mistä lumi? Sanoitko sä lumikylvystä? Se on ihan hyvä sana, mutta ei. Ei. Minä sanoin, että ei tykkävät lumikylvystä. Koska ei voi leikkiä lumessa. Joo. Mä luulen, että tää itse asiassa tää lumi puhdistaa, niin se tarkoittaa, että se niinku tekee puhdas, clean. Se on niinku puhdistaa. Eli se on niinku, kun sä katsot esimerkiksi tiellä, joskus se on tosi musta ja likainen, ja sit kun tulee lunta päälle, niin sit se on niinku puhdas. Mut sit jos lunta on tiellä. Joo. Ja voi puhdistaa tien. Okay. Vai tarkoitatko sitä? Joo. Niin mä kirjoitin tuohon, että sitten ei ole hauskaa tehdä lumitöitä. Eli tarkoititko sä sitä, että niin kun ottaa lumi pois esimerkiksi tieltä tai pihasta? Joo. Kyllä. Mä tarkistan vaan, ymmärsinkö mä oikein. Joo, ja lapset normaalisti tykkää leikkiä lumessa ja he tykkää lumitöistä. Kyllä. Hei, loistavaa. Tosi kiva, kun pääsitte juttelemaan tänään, ja nyt tämä on tosi ajankohtainen aihe, koska lunta on paljon ja mä luulen, että mun täytyy nyt puhdistaa mun auto lumesta. Lähden tekemään vähän auton lumitöitä seuraavaksi. Onnea. Kiitos. Kuulostaa. Joo. No joo, en tiedä kuulostaako hyvältä, mutta se on nyt pakko tehdä, että pääsee auto. Joo, mutta hei, kiitos tosi paljon ja oikein mukavaa viikkoa teille, ja ehkä saadaan lisää lunta vielä loppuviikosta. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.